kauden viimeinen vierasottelu takana. Aika varma ottaa 0-4 vierasvoitto HPS vastaan Elina Mankkinen, että kun se on päällimmäiset fiilikset matsista. No, jäikin hyvä voitto ja tehtiin 4 maalia, niin se on aina hyvä. No, oli tosi paljon mentiin päästä päähän tässä pelissä kyllä. Joo, ihan samaa mieltä Ellun kanssa. Kyllä oli vauhdikas ottelu, että mentiin kyllä päästä päähän ja koko ajan sai painaa täysin joka suuntaan. Mutta murtauduttiin hyvin ja tuli paljon maalipaikkoja ja tehtiin tarvittavat maalit. Niin tosiaan, muutama kuukausi sitten käytiin täällä, silloin jäätiin hyvistä maalipaikoista huolimatta maaleita. Tänään 4 onnistumista, niin mitkä oli suurimmat syyt, minkä tänään päästiin paremmin sitä viimeistelmään? No, apua, mä oon jäänyt ihan, en mä tiedä mitä vastaan tuohon. Siis murtauduttiin vähän monipuolisemmin ja viimeisteltiinkin paremmin, että silloinkin oli paikkoja, mutta ei ehkä yhtä selkeitä maalipaikkoja kuin tänään. Tänään oli tosi monipuolista meidän hyökkääminen, niin se varmaan avasi enemmän maalipaikkoja meidän. Ja yhden osuman teit itsekin, kerro vähän siitä osumasta. Joo, Roosa heitti hyvän pitkän pallon ja sen verran kerkesin vilasta, että se toppari siinä ryntää, niin nostin pallon sen pään yli ja sit vähän ehkä epäonninen viimeistely käänti tänään onniseksi viimeistelyksi, että se meni sinne maaliin, niin ihan kiva maali. Niin, nyt on yksi matsi vielä jäljellä, pronssimitalit panoksena viikon päästä Olympiaitteiden vasta, niin millä mielellä lähdetään siihen matsiin? Siinä pronssikamppailussa edelleen ja se on varmasti omissa käsissä, niin nyt ladataan akut ja koko viikko aika panostaa vaan yhteen peliin, se on kauden viimeinen peli, niin silloin jää kentälle kaikki. Come on, kiitos!